Ninjagossa on 16 eri maailmaa, ja me ajateltiin tehdä suomeksi video, missä me käydään ne kaikki lyhyesti läpi. Ensimmäinen maailma on onien ja lohikäärmeiden maailma. Niin kuin voi nimestä päätellä, se on onien ja lohikäärmeiden kotimaa. Onit ja lohikäärmeet ovat toistensa luonnollisia vihollisia. Oneilla on voima tuhota ja lohikäärmeillä on vastaavasti voima luoda. Ensimmäinen maailma on suurimmaksi osaksi karua aavikkoa ja satunnaisia pieniä vesistöjä. Merkittävin lohikäärme ensimmäisessä maailmassa on Firstborn, ja kaikki kuolevaiset lohikäärmeet ovat hänen jälkeläisiään. Sota ensimmäisessä maailmassa jatkui ikuisuuksien ajan, kunnes syntyi lapsi, jolla oli molempien puolien voimia. Hän ymmärsi molempien puolien tärkeyden tasapainon kannalta. Molemmat puolet halusivat saada pojan itsensä puolelle voittaakseen toisen puolen, mutta poika karkasi ja loi mereen saaren eli Ninjagon. Tästä pojasta tulisi ensimmäinen Spinjitzu-mestari. Osa oneista myös seurasi häntä Ninjagon puolelle, esimerkiksi Mystake. Ninjagon saari luotiin loputtoman meren päälle tuhansia vuosia sitten. Ninjagossa asui ihan tavallisia ihmisiä ja sen suuri kaupunki on Ninjago City. Oli myös lyhyen aikaa New Ninjago City. Ninjago Cityn alapuolella olevissa kammioissa asuu yhdessä 4 kärmeisten heimoa, eli Hypnobrite, Fangbiret, Constrictite ja Venomaarit. Ninjagon saari on valtava ja siellä on isoja vuoristoja, viidakoita, jäätiköitä ja valtavan kokoinen aavikko. Mainitsemisen arvoisia paikkoja saarella ovat aiemmin mainittu valtava tuomion aavikko, Tulen temppeli, alkukantainen silmä, joka on valtava kartoittamaton viidakko, jota Lloyd kutsui kuoleman erämaaksi. Viimeisenä kultahuiput, jossa valmistettiin ninjojen kuuluisat kultaiset aseet. Ninjagon ympärillä on luonnollisesti valtava meri, ja lähellä rannikkoa onkin ensimmäisen Spinjitzu-mestarin hauta, sekä Zeinin isän majakka. Alun perin Ninjagon saari oli pyöreän muotoinen, mutta kun kivisota ensimmäisen Spinjitzu-mestarin ja Overlordin välillä oli ohi, ensimmäinen Spinjitzu-mestari erotti saaren 2 puoliskoa toisistaan, ja toisesta tuli paha pimeän saari. Overlord asui siellä tuhansia vuosia, kunnes Garmadon saapui saarelle, ja Overlord karkasi hänen avullaan. Manalassa on häpeään kuolleita sotureita, ja siellä myös asuu spykoreita, eli isoja hämähäkkejä, Greenbone varjoreita, luurankoja ja tuntematon Greenbone elementaalimestari, joka on voittanut elementaaliturnauksen. Manalaan pääsee monella eri tavalla, esim. Lohikäärmeiden avulla, jotka voivat matkustaa eri maailmien välillä, maailmakristallin avulla, matkaajan teellä, ajamalla luurankoajoneuvolla tai salaisella reitillä, joka sijaitsee tulitemppelissä. Sinne voi myös joutua karkoitetuksi taian avulla. Manala on pimeä paikka, jossa leijuu pieniä saaria, jotka yhdistyvät toisiinsa luurankoiden rakentamilla silloilla. Ninjago on Jinnien ja Jinni-lohikäärmeiden valtakunta ja kirotun maailman sisarvaltakunta. Ninjagossa asui aikanaan paljon jinneja, mutta kun se sortui, jäljelle ei vaan Arrakore ja kuninkallisesta perheestä oleva Nanakan, josta tuli myöhemmin pelätty merirosvokapteeni. Ninjagoa hallitsi ennen Kanjikan ja hänen vaimonsa, eli Narakarin vanhemmat. Ninjago on leijuva saari pilvien päällä ja siellä on todella hienon näköistä. Kun ninjat päihittivät ylhäisen, Ninjago muuttui epävakaaksi ja alkoi tuhoutumaan. Nykyisin siellä asuu enää yksi Jin eli Arrakore, joka rakentaa Ninjagoa vanhaan loistonsa yksi toive kerrallaan. Arrakoren lisäksi siellä asuu ainakin hänen lohikäärmensä Sant. Edesmenneiden maailma on paikka vapaille sieluille ja sinne menivät kaikki, jotka kuolivat Ninjagossa sekä myös muissa tunnetuissa maailmoissa. Siellä he saavat levätä ikuisessa rauhassa. Maailmaan pääsi parilla eri tavalla, kuolemalla tai isolla määrällä matkaajan teitä. Kun ensimmäinen Spinjitzu-mestari loi maailmankristallin, hän ei pystynyt yhdistämään edesmenneiden maailmaa siihen. Joten edesmenneiden maailma on ainoa maailma, mihin ei pääse maailmankristallin avulla. Edesmenneiden maailman päätyvät kaikkien kuolleiden henget, joita ei ole kirottu, esimerkiksi Jinit, Jinterässä olleet henget, Aaveiden soturit, Anakondrai-kultistit ja päälliköt, kiviarmeija ja ihan tavalliset ihmiset. Kirottu maailma ei ole pelkästään lokaatio, vaan kirottu maailma on myös olento nimeltä ylhäinen, jota kirotun maailman haamut palvelee. Kirottu maailma on myös Ninjagon sisarvaltakunta. Se on verkosta pimeitä ja luolamaisia kanavia, jotka haarautuvat toisistaan muodostaen synkän sokkelon, ja se toimii tuomiopaikkana kirotuille ja pahoille sieluille. Kirottuun maailmaan pääsi 2 eri tavalla, joko kuolemalla tai portaalin kautta, jonka voi luoda loitsulla tai maailmakristallilla. Kirotussa maailmassa on ollut paljon henkiä, esim. Morro, Chen, Anakondrai-kenraalit, Klaus ja Garmadon. Ainoat 2 ihmistä, jotka ovat käyneet ja paenneet ruumiiden kanssa, on Lloyd
ja ensimmäinen Spinchitsu-mestari. Loput, jotka pääsevät ulos, muuttuvat haamuiksi. Pilvivaltakunta on hyvin rauhallinen paikka, jossa tyyneys kukoistaa. Sillä asuu munkkeja, joiden elämäntyön kirjoittaa ihmisten ja Ninjagon kohtalo. Pilvivaltakunnassa oli myös pyhäkön miekka, jonka terään katsomalla näkee vastustajan seuraavan liikkeen. Pilvivaltakuntaan pääsi 3 eri tavalla: maailmankristallilla, sokean miehen silmällä tai jos joku haluaa päästä sinut sisään. Pilvivaltakunnassa asuu pilvimunkkeja, eli kohtalon kirjoittajia, jäälohikäärmeitä, käärömatoja sekä nimbus. Pilvivaltakunnassa on vierailut muun muassa Morro, Ninjat, ensimmäinen Spinchitsu-mestari ja Onit. Pilvivaltakunta koostuu pilvien päällä leijailevistä saarista, joissa on tornimaisia temppelirakennuksia. Tervepä baby, heipä kulta, sä oot mun murusein. Tekstaa mulle sun sukko.